Tulee part 2. Me saatiin tällaiset kynnet. Lilli. Oi, hieno. Sitten kas jälleen. Katsokaa minkälaisia herkkuja täällä on. Siis niinku, toi mun lempari. Niinku, tää on niinku sairaasti housut. Sitten täällä on niinku Marabu kaikkea. Silleen sit Fatseria. Onko tuli hyviä? 50 €. 2 luokkaa. 50 €. Käytitkö jotain koko kirppa? Joo. Kyllä. Joo. Lopeta Lilli. Mennään toisen kanssa. Kuinka hyvällä. Kiitos katsoitte nämä videot. Heippa!